tuttuun tyyliin tuossa on kamera tässä käytössä. Tärkeä striimi. Alfasaurus, moroi, milloin Olkiluoto räjähtää? Ei, älä, älkäni. Ei. Eihän se nyt tietenkään mitään räjähtämässä. Mitä niin ihan pikkaisella, kun hiukan tirvasee jotain tervasen. Se ja koko homma. Kertokaa vaan, jos siellä on häirintäpäin. Mä en varmaan pidä tätä kovin pitkältä tätä striimiä aukikaan tässä nyt. Tää on... odotetaan hiukan aikaa, että porukka tulee hiukan paikoin. Tuo pois. Juu, se on hyvä. Se on hyvä. Marjas, kolmen nimen muutosta, joo. Katsotaan, niin jos pistetään vaikka tommonen vaan. Ei toimi. Se punainen. Tämä voisi toimia vähän paremmin. Sininen. Yrens. Miten menee, Arto? Joo, niin kuin huomaatte, täällä on vähän hälytystilanne päällä. Eikä suotta. No. Nyt on jotakin painavaa, kun valo oikein pitää sammuttaa, ettei supomiehet näe. On, joo. Nimittäin Ilta-Arto satti. PP, onko kopteri lennellyt tänään talon päälle? Esko Komero, riimit näköjään taas tulilla. Hyvä Ilta-Arto. Joo, ei tässä riimisoppa oikein. Katsotaan, ne pistät tuo. Niin. Se on tämmönen, millä mä näitä valoja muuttelen, tää systeemi. Joo. Nyt on, osa Teemu huolestunut ja soitti, että Teemu yritti striimiä, sanoi, että niihin valtavasti häiritään päällä. Mä yritin olla tuossa Teemun striimissä ja sama juttu siinä, että aivan sikapossulailla häirintä päällä. Ilta-Arto, makkea, käpätsy, iltaa, talon. Joo. Eli tässä on nyt lähtökohtana semmoinen asia, että tuolta on tulos siis EU-kautta Suomi on ajamassa tämmöistä täysin käsittämätöntä lakimuutosta läpi. Mä olin pitkä aika sitä siinä kahden vaiheelle, että uskallanko mä tätä asiaa edes tuoda julkisuuteen. Tämä on nimittäin sen verran karsee tieto ja todella niin kuin hankala sulatettava. Eli pelkistetään nyt tämä asia, mitä tämä lähti liikkeelle. Niin. Suomessa on Sanna Marinin hallitus lyönyt läpi tämmöitä systeemiä, että jos teillä on talo, niin kuin kaikilla yleensä on talo, missä asutaan, niin talon normitukseen on nyt pistetty tämmöinen systeemi, että itse asiassa Hannu Voimainen tätä puhelikin just tätä systeemiä, että hänellä on esimerkiksi kolminkertaiset ikkunalasit. Ja nyt uusi standardi muuttunut, siis talojen standardit muutetaan jatkuvasti lennossa. Hän sai hyväksynnän vielä 3 ikkunalle, mutta nyt uusin standardi sanoi, että talossa täytyy olla 4-kertaiset ikkunat. 4, aivan oikein, kuulitte oikein, 4-kertaiset ikkunat. Esimerkiksi talon yläkatossa täytyy olla, ennen tarvittiin olla joku esimerkiksi 15 senttiä villaa, sitten se tuli joku 30 senttiä. Nyt tällä hetkellä vaaditaan talon yläkatosta huikeat 50 senttiä eristävää villaa. Kaikki talon rakenteet, seinät, alapohjat, kaikki on standardisoitu.
Viranomaiset kyttää ihan hyenän lailla ihmisten taloja. Ajatelkaa, että tämmöinen iso kauhea kerrostalolähiökin, niin yksikään niistä taloista ei enää täytä 6, 7, 80, 90-luvulla rakennetut talot, 2000-luvullakin rakennetut talot tuskin, niin ei täytä näitä normeja. No, äkkiä kun sitä sitten sanotaan, juu, että pistetään vähän siihen uutta ikkunaa ja uutta villaa seinille ja uudet paneelit ulkopuolelle ja tämmöistä kaikkea, mutta ei. Ei se riitä. Ei se riitä näille hyväkään. Eli nyt on tehty tämmöinen systeemi, että käytännössä sanotaan tommonen, varmaankin tommonen 85-90% suomalaisista nykyisistä taloista ei täytä tätä asuntonormien mukaista vaatimusta. No mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kun talo pistetään esimerkiksi myyntiin, niin te ette pysty myymään sitä taloa ennen kuin se täyttää nämä normitukset. Siinä on vaatimus. Eli jos teillä on esimerkiksi tämmöinen 25 000 ostettu tämmöinen mummumökki tosiaan, niin tientä tulee siihen luokkaan 50 000 remonttirahaa, että te saatte se standardin mukaiseksi tai ainakin tuplahinnan. Joo. Ja tällä tehdään nyt semmoinen, että nyt kunnan, kaikilla kunnan näillä viranomaisilla on mahdollisuus hävittää kokonaisia taloja, kokonaisia kyläyhteisöjä, kokonaisia kaupunkin osia. Esimerkiksi mä otan nyt tästä lähistöltä hyvä esimerkiksi Vanha Rauma. Vanha Rauma on maailmanperintökohde. Mutta siellä kaikki talot on tehty vanhoja hirsitaloja, eikä niistä yksikään hirsitalo täytä alkuunkaan näitä normeja ja systeemeitä. Tavallisessa hirsitalossa luokkaa kaksinkertaiset ikkunat. Se yläkatolla on suurin piirtein joku sahanpuru eriste. Ehkä siellä on villa pistetty joskus joku 15 senttiä sinne villakatolla. Joo, ei riitä. Sieltä täytyy olla 50 senttiä villa. Millain te pistätte, jossa vanhraumahalvallakin seinät kaikki täytyy pistää uusiksi, kun ei talo edes saa maalata uudistus. On tietyllä ehdolla. Eli nyt on viranomaiset tehnyt kylmän viileästi päätökset, tämmöiden alueet esimerkiksi niin Vanha Rauma, niin heti kun TV on vaan näyttää sormelle, että tuossa on hyvä satama Raumalla, että he haluaa sen omaan käyttöön, jotta he saavat tuotu ydinjätettä tänne näin lakarialueelle, sinne heidän logistiikkakeskukseen ja delete ongelmajätelaitosalueelle. TV on näyttää sormia vaan, että purkakaa tuo Vanha Rauma tuosta pois. Sinne menee raumalaisen kunnan jo perskärpäsen menee sinne ja käy talo talolta läpi. Juu, teillä on tämmöinen talo. Tähän täytyy tehdä ainakin 50 000 euroa uudistukset. Joo, ei. Tähän täytyy tehdä 100 000, 200 000 muutokset. Muuten ei mene lainkaan läpi. Kaikki täytyy pistää uusiksi. No lopputuloksi on se, että mitä he tämmöistä vanhaa paska taloa rupeaa. Siinä lähtevä. Omistajat, vuokralaiset, kaikki jättää niin kuin koen paskaisia sijakka puskutraktoria siljaksi. Ja TV on ydinjätevarastoa tilalle. Eli lakimuutos on nyt tehty tämmöiseksi, että kunnat voi käytännössä minkä tahansa kerrostaloalue, minkä tahansa kaupunkiosa, määräys vaan pistää. Joo, tohon menee, tohon tehdään uranikaivos. Koko kylä paskaksi. Joka talo julistetaan asunkelvottomaksi, lyödään lappu luukulle, tässä talossa ette voi asua, koska siellä ei ole nelinkertaisia ikkunat tai villa on liian vähän seinissä, eristetasot ei riitä. Oi taivas, tai siinä on väärän tyyppiset rossipohjat. Oi taivas. Makea ilta-aarto ja käpätsy ilta-talon. Supo vee mitä kerkiä taas. Joo, ilmoittakaa vaan heti, kun alkaa taas prätkyttämään. Eli tämä kohde on nyt sitten, se on luotu ihan sitä varten, että mikä tahansa kuntajärjestelmä, mikä tahansa yhtiö voi hävittää taloja pois. Detroit on klassinen paikka. Detroit on miljoonakaupunki, minkä alla on uranialuetta. Niin nyt se Detroitin kaupunki halutaan tuhota kokonaan sitä varten, että se koko kaupunki pystytään puskuttamaan siljaksi. Että siitä voidaan vuosi, kaksi kaivaa, kolme vuotta kaivaa sitä uraania se Detroitin koko perusta paskaksi. Siihen vertaan 20 metriä paksulta louhitaan kaikki kivet ja kaikki mitä sieltä löytyy ja rikkihapoitetaan uraaniksi.
Jee, hyvä homma. Pistetään miljoona kaupunkia sileeksi vaan. Tähän se on menossa. Eikä se ole mitään menossa, kun se on suora jo tehty tämän lakipykälän. Tämä on aivan kammottava. Eli voi sanoa, että sinä siellä, juuri sinä atomiloppari siellä, niin sinä asut semmoisessa talossa, että TVO voi koska tahansa uranikaivoksittansa tietä tai ydinjättevara. Yhteytesi on epävakaa, odota uudelleen, just joo. Eli heti kun Arto alkoi puhumaan totta, niin eikö linjat poikki vaan? Mieli sairastaa, kirjoittaa Milka. Niin se onkin. Mutta tämä on tehty nyt sit nimenomaan sitä varten, että maaseudun nämä mummunmökit, nämä rintamamiestalot, tämmöitä kaikki, niin ne voidaan kaikki purkaa kunnan päätöksellä ihan koska tahansa. Teillä ei ole mitään mahdollisuutta. Ja huomakka, te et voi edes sanoa sitten, että juu, me muutetaan pois ja myydään tämä talo. Se ei käy näin. Vaan siinä on määräys vielä, että kun se talo myydään, niin se täytyy olla myyntikelpoinen. Eli siinä on kaikki ne kallit muutokset tehty jo. Ja kuka tekee 25 000 euron taloa 50 000 remontti sitä varten, että se saa sitten kuntapurko sen jälkeen. Se käytännössä talo jätetään siihen ja pitäkää paskan hellätte muuhun. Ei siinä ole mitään muuta vaihtoehtoa. Tämä on etnistä puhdistusta. Milka, puhdasta ilkeämielisyyttä. Kyllä, kyllä, mutta tämä tulee täysin ydinvoimateollisuuden tarpeeseen. Siellä on nyt yhteydet poikki. Mä pistän tämän tosiaan sitten tonne kyllä menemään tonne nettihin. Et. Sieltä putto näkyy, jos kattojen määrä romahti ihan kokonaan. Vapauden risti, Arto, onko 21.3. kun roska-eliitti yrittää Olkiluoto 3 laittaa RA aurinkoa Jumalan taivaalle loistamaan, joka tulee koko maailman ihmettelemään. Joo, näin se menee. Näin se menee. Sieltä on näköis kaikki yhteydet taas katkaistu. Ei ollut mikään yllätys. Milka mysti, Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, täydellinen rakkaus, armahda meidät maailmasi, aamen. Kiitos, aamen. Donne appi, jaha, pätkiminen taas alkoi. Niin alkoi ja kunnolla, pätkii tosi pahasti, joo. Mä pistän tämän nyt kuitenkin kameralle tulemaan. Mä arvasin tämän jutun, että sieltä tulee niin rajua materiaalia, että tätähän ei saa julkisuuteen pistää. Juu, pätkii. 90 väliin. Heti kun valtiovarta arvostellaan, niin Johan on sattumaa, että pätkiminen alkoi. Juu, mutta katso, nettipoliisi tietää, että se johtuu vaan pelkästään huonosta linjayhteydestä, kun jammeriauto pääsee väliin. Mutta sen takia mä pistän tämä. Ja mä pidän tämän lähetyksen aika lyhyenäkin. Mä pistän tämän lyhyen pätkän tässä näin. Heti kun, joo, Esko mä, että nyt on Polpolan järjät häirinnät päällä. Pätkii koko ajan. Joo, totta kai. Ei tämä ollut mikään yllätys. Varmaan kenellekään. Mä vielä voin tuosta nyt ihan tässä, ettei tule pelkästään yksi aihe, niin luven tämmöten TT. Euro 17 päästönormi on tulossa voimaan vuonna 2025, mutta sen raja-arvoista ei ole vielä tietoa. Auton valmistajat kuitenkin epäilevät, että Automotive Nevsin mukaan, että Euro 7 merkitsee lopullista kuoliniskua polttomoottoreille. Audi ei kuitenkaan vielä julkistanut aikovansa täysähköiseksi brändiksi, kuten viime aikoina tehneet esimerkiksi Euroopan Ford, Jaguar, Volvo. Volvo, siellähän on VW, Audi, nämä kaikki. Joo. Viiden vuoden sisällä Audin mallistossa olisi kuitenkin 20 sähköautoa. Ja sitten täällä on tämmöinen tieto. Volkswagen investoi sähköautoja 46 miljardia euroa tavoitteena maailman ykkösen jo 25 ja standardisoida kaikki, mikä sähköautoihin liittyy.
Ja tämä puhutaan tämmöistä. Volkswagen-konserni pyrkii globaaliksi markkinajohtajaksi sähköautossa vuonna 2025 mennessä. Vuonna 2030 sen Euroopan myynnistä 60% olisi tiistaina julkaistu strategian mukaan täyssähköautoja. Huomakka, 2/3 autoista on sähköautoja. Eli sähköautot on niin kuin tätä päivää, ja sitten siellä sanotaan, että sieltä tulee uuden polven. Onko se nyt sitten? VW aikoo tuoda markkinoille vuonna 2023 uuden tyyppisen akun, jonka luvataan olevan 50% nykyisiä edullisempia. Sähköautojen nykyinen korkea hinta johtuu pitkälti akkujen kalleudesta. Eli hinta taas puolittu. Ja tätä materiaalia tulee nyt erittäin vahvasti. Tämäkin on semmoinen juttu, että ei jää niin kuin epäselväksi. Mä olen pahoillani, että me ollaan DDR:ssä, me ollaan tässä marxismin leninistisessä järjestelmässä, missä ei ihmisille anneta mitään arvoa eikä sananvapautta. Ja mä pätkäsenkin tämä striimi aika pian, että en mä pidä tätä kovin kauan esille, mutta noin, katsotaan nyt vielä hiukan. Nyt on Polpolla järjät häirinnät päällä, pätki koko ajan. Supo iski kovilla tällä kertaa. Samuel Salonen kokeilee tokentupea myös. Mä en osaa tehdä sitä tokentupea tätä systeemiä. Pätki eli anonyymi. Masa Energia, Supo taas asialla. Persvaako päivää niin, että pätkähti. Panda, mikä? Panda Didia, mitä? Mikäs työpaikka tämä on? Ydinvoima-ala asiantuntijoita. Mitä? Mitä siinä on? Katsotaan ne oikein. IEC, Nuclear Special, 5 paikkaa, Energense International Oyj, Helsinki, Finland, Helsinki. Ja siellä on taas joku uusi rikollisjärjestö. Jani Karjalainen, Kuusamon itärajalle suunnitellaan Eurooppa 4 isointa kopottia kultakaivosta. Tiedätkö enemmän tästä? Australian kaivosyhtiö varannut isot valtaukset koko Lapista. Joo, nämä on kaikki uraanikaivoksia. Se on ihan sama millä nimellä se tekee, koska valtio ei näistä kaivoksista tuotosta. Kaikki muut saa viedä kullat ja platinat ja koboltit. Mutta se, mitä valtio haluaa sieltä, niin on uraania TV:n käyttö. Kaikki nämä jättimäiset kaivokset on aina uraanikaivoksia. Ja tätä varten tämä asuntolakisysteemi muutettiin nyt semmoittaisesti, että siellä, jos siellä on joku kylä, jonkun 10 000 neliökilometrin kokoisen uraanikaivoksen edessä, niin valtio määrää kunnan joka asunnon siellä niin asunkelvottomaksi. Eli pistetään pakollinen purkupäätös. Siinä ei ole mitään sijaa sen jälkeen ihmisille. Ajatelkaa. Se on näin härskiksi menossa. Ja tämä lakipykälä on nyt luotu voimaan näillä tiedoilla, mitä mulla on nyt käytettävissä. Tuossa Hannu Voimaisen kanssa selvitettiin. On niin 2018 syyskuussa tullut voimaan tämä lakipykälä. Vähijäin, se on ujutettu sen käyttöön. Ja esimerkiksi Hannun tykönä kävi jo viranomaiset motkottamassa. Ne käyttää aivan härskisti lyömäisenä näitä pykäliä. Sama juttu, kun tiedätte, olette huomanneet tämä esimerkiksi tämä vesijuttu ja kaikennäköiset tämmöiden, mitä siihen on liitetty. Eli kaikki, mikä teidän asunnossa on, niin kaikkien niiden järjestelmät voidaan kyseenalaista ja sanotaan, että ne on vanhetuneita kalustoa. Te ette saa asu. Se rakennus julistetaan elinkelvottomaksi. Annetaan häätökäsky. Siinä on olemassa semmoinen systeemi, että esimerkiksi Suomessa on tällä hetkellä tämmöisiä hirsitaloyhtiöitä ja muita kaikkia, mikä on tämmöisiä elinkelpoisia yhtiöitä, niin kaikki niiden tuotteet julistetaan tämmöisillä jatkuvasti aggressiivisesti muutettavilla lämpöstandardeilla asunkelvottomaksi. Siis mitä tarkoitusta siinä on, että jos teillä on esimerkiksi 40 senttiä villaa siellä yläkatolla ja te lämmitätte se, niin sitä huolimatta se talo voidaan julistaa asunkelvottomaksi, kun siinä on 10 senttiä liian vähän sitä. Te sanotte, että hyvinhän se lämpöys pitää se talo. Joo, ei käy. Kunta voi määrätä sen talon purkuun. Se on talviasunnoksi kelpaamaton.
Näillä systeemeillä estetään myöskin se systeemi, mitä nyt on esimerkiksi helsinkiläisiä ja tämmöiden kaupunkilaisia, kun heillä on huviloita niin kuin kaupunki ulkopuolella. Ja kun tulee tätä tulee tätä sekoilua ja poliisit rupeaa vetämään sulkuja, niithän tulossa tämä ulkoinen liikkumiskieltosysteemi, niin muuttavat sinne kesähuvila asuma vapaampiin olosuhteisiin, että he ei viittää kaupunkiohtaudessa olla. Niin sekin estetä. Eli ne kaikki huvilat, mitä siellä on, niin tulee kunnanviranomaisen sanoa, että täällä ei saa asua ympäri vuoden. Tämä on asuinkelvoton huvila. Häipykkä. Jani Karjalainen, siellä on kyllä järkyttävät määrä uran ja kullan sijassa. Se on tyypillisesti 0,01, eli ne on tämmöistä talvivaraluokkaa, eli 20 kilowattituntia tarvitaan yhden kilowattitunnin uranin tuottamiseen. Aivan mielipuolisia hankkeita. Ei mitään järkeä. Niin kuin talvivara on toiminut, että se on 400 kiloa urania vuodessa, kun se pystyy toimittamaan. Vaikka sen piti olla, oliko se nyt 500 000 kiloa urania vuosittain. Pikkasen pojilla meni laskelma pieleen. Jani Karjalainen, sillä on kyllä, joo. Esko Mättä, no nyt toimii paremmin. Eihän Tokentupeen voi ladata videoita, joissa ei ole 20 tilaa ensin. Mulla on yli 200 tilaa siellä, ei se ole siitäkin. Mitä mulla mahtaa olla joku 220 tilaa siellä? Joo, nyt. Juha, pitäisin liveen eka kertaa tässä kuussa. Pääsin liveen eka kertaa tässä kuussa. Joo, Juhahan. Tämähän on se Teemu sanoi, se on joku tämmöinen, mikä ihme sadonvarjostussysteemi se oli, kun Teemu selitti. Eli tämmöinen näin, että ei, just niin kuin Juhankin tapauksessa on tehty, näitä on tehty kuulemma ihan massoittaisin. Eli ei päästetä ihmisiä näihin striimeihin ja juttuihin niin kuin kirjoittamaan, osallistumaan. Tämä on, Teemu on tuossa tapellut tämä sama ongelma kanssa. Ja niin kuin mä sanoin, että mä esiinnyin tuolla Teemu striimissä, niin mä kerkeisin olemaan vissiin joku 40 minuuttia. Sen jälkeen mun heitettiin ulos, että kylmän rauhallisesti. Supo. Aina supo. Se on näin karu se systeemi. Mä voin niin suorata kertaa sanoa, ajatakaa tuommoisia isoja kauheita kerrostaloalueita, lähiöalueita, tämmöisiä rivitaloja, omakotitaloja. Yksikään niistä taloista, kun hiukankin vanhempia vuosimalleja, sanotaan, viime vuosituhan puolella tehtyjä, niin niistä käytännössä yksikään talo ei täytä niitä normeja. Ja sitten on tämmöisiä, niin kuin ajatelkaa, että niin tämmöisiä isoja, niin kuin joku tosiaan, joku Porvoon keskusta esimerkiksi, ne, just ne vanhan taloalueet. Kaikki purkuu vaan. Askolhan tarvitaan valtavan kauhia uranikaivostilaa. Ne voidaan Porvoonkin esimerkiksi puhuttaa. Määrittele vaan. Siis Sanna Marinin hallitus ilmoittaa Porvoon kunnalle, että tyhjentäkää se Porvoon keskusta-alue, että siihen tulee uranikaivos. Ja määritelkää siellä kaikki talot asunkelvottomiksi. Tämä uuden lain, salatun lain voimalla. Se on täysin teknisesti mahdollista. Ja sitä tullaan toteuttamaan ai sitten tilanteen mukaan. Esko Määttä, Arto saa tilaajia jo pelkän nimellä. Joo, se olisi kyllä hieno, kun se saisi. Mä olen nyt tässä saanut, mähän olin 2 kuukautta sillä, että mä en saanut yhtä uutta tilaajia. 2 kuukautta supo piti mun täysin bannessa. Sitten kun mä olin tämä Jatskan striimeissä ja totuuden etsijöiden ja erityisesti live-striimissä, sen jälkeen niin kuin potti on noussut mukavasti, eli siinä on semmoinen pari viikon putki, nousuputki. No nyt se nousuputki on sitten jumitettu jo, että tällä hetkellä ei tilaajia enää niin kauhean paljon tule. Tulee kyllä vielä, mutta näkee, että se on niin kuin mennyt niin kuin tällä. Eikä siellä alkaa sitten puremaan. Ja nyt kun näitä mun striimejä ja muita kaikkia sapotora ihan apinan raivolla, niin täällähän pyritään estämään se kaikki. Tomas Murksion, taidatte olla salaliittoteoreetikko ja mä en usko moisiin, tai siis en usko, että tämä kanava olisi niin tärkeä, että tätä vastaan kuka taistelisi mitenkään pätkimisillä. Joo, sä saa olla nettipoliisi ihan mitä vielä vaan, mutta ketä ne hevopaskaa kiinnostaa sun mielipiteessä.
Ville 101, onko Jumala olemassa? Kyllä se joskus näyttää siltä, että ainakin jos se on niin kauhean kaukan meistä tällä hetkellä, niin paljon sallii pahuutta, niin paljon syntiä, niin paljon tämmöistä epätoivoa, tuhoa, poliisiväkivaltaa, hallinnon terroria, ydinvoimaa, kaikki tämmöistä ihmiskuntaa syövää sallii. Nyt, Juha nyt näkyy olemaan Supo Arton kimpussa naama pikselein. Joo, näin se meni. Ville 101, mites menee? Tomas, Supo ei takuulla ole Arton kimpussa. Itse asiassa mä luulen, että täältä lähtee yksi kaveri kävelemään. Mä en oikein näistä näin poliisit. Saattehan tietenkin räksyttää. Pistetään nyt malliksi jäähylle ensin. Ketään ei sun mielipiteesi kiinnosta. Jos sulla on paskahätä, niin menee vessanpöntön ja sontti siellä, mutta älä täällä. Älä täällä. Hei, mä muuten korjasin. Mulla on tämä näppisysysteemi. Kattokas. Näitte näitä valkoisia näppiksiä. Mä olen niihin pistänyt. Mä olen niihin pistänyt tuonoin. Vähän korjausta. Katsotaan nyt. Tää oli tämmöinen näppis, missä saa valoja vaihdettu. Noin. Aggressiivista punaista. Joo, mä pistin tähän. Katsotaan tuo. Mä näytän nyt vielä tämän jutun. Ja mä pistin, ostin maalia. Näitten on valkoiset näppikset. Niin niissä on siis ihan vaan tuolla valkoisella semmoittella spray, tai semmoittella, mä näytän teille. Siis mainostetaan nyt oikein vaan hemmetistä. Siitä kaikki. Mä ostin tämmöitte maalipurki, missä on sitten, täällä on semmoinen pieni putki, missä on, niin on piirretty, vähän niin kuin tussipiirtimä piirretty sillä jälkiin. Korjasin siihen kirjaimen. Mullahan on se ongelma, että nytkin kun mä ostin uuden näppiksen, ei mennyt kuin kuukausi, niin mä hakkaan näppiksen niin ne kirjaimet pois. Mä en vaan tiedä ketään muut kuin minä, keneltä niin kirjaimet kuuluu pois luokkaa kuukaudessa parissa. Aina tietokoneen näppiksen. Ja se tulee vähän turhan kalliksi. Tämmöiden näppiksikin kumminkin maksaa jo. No halvimmat näppikset lähtee kympillä, mutta 50 ja 60 tollain maksavat on, mutta valastu paremmin näppiksi. Jarmo Törmä, meillä töissä on analyysilaite, johon ilmasta suodatetaan typpejä. Typpi sytytetään argonilla, liekin sytty argonin virtaus lopetetaan. Oho! Typpi sytytetään argonilla. Argonihan on radioaktiivinen jalokaasujohdannainen suojakaasu. Liekin sytyttyä argon virtaus lopetetaan. Oho! Eikä näin helposti saada se typpi palaamaan. Huh, samoin samoin tein pätkä striimi, kun piti lukea kommenttia striimiin pätkimisestä. Ei typpi palaa hyvin, no ei todellakaan, mutta sen takia se palaa silloin, kun säteilee. Siellä on näköisesti koko ajan häirintä päällä. Ei lainkaan katsojia päästetä. Supo kimpussa pätki, joo joo. Esko Mättä, niin eli se on tämä nyt, kun mä heitin tämän yhden poliisin tähän hyllylle, niin heti se kosti, eli heti aletin taas pätkin. Ne on näitä just. Nyt katkesi kyllä kokonaan, nyt taas toimii, ladataan uudelleen. Joo, ei tästä tunnu tuleva mitään. Tämä on tätä systeemiä, mutta mä pistän kyllä kameroja, pistän se sitten teille sinne jälkeenpäin. Mä en luule, että mä nyt lopetan tämä lähetyksen. Niin vielä mä voin sen verran näyttää teille. Löytyy myöskin näitä maalikyniä näitä Motonetista mä näitä paintkyniä.
tämmöisiäkin. Mutta tässäkin on jo musta semmoinen, mikä paineta, missä on venttiili. Näin se maali on niin heikkolaatuista, että se kuluu heti pois. Ja tuo, minkä mä tein äsken, että se on hiukan laadukkaampaa maali. Se on semmoista emaalimaisempaa, kovempaa. Mutta katsotaan nyt. En mä viit tapella tämän kanssa, kun tämä on näkyy jos tällä hetkellä. Teemu tätä valittiin, että hänkään ei pääse lainkaan näyttämään. Niin koko ajan supo käy kiusaamassa. Ne on mielipuoli. Ei niillä ole. Poliisille ei tunnu olevan nyt tällä hetkellä mitään muuta kuin totuutta. Ei saa valtion toimista, koska siellä ollaan ajamassa koko maailmaa alas tällä hetkellä. Se on vaan valitettavasti näin, ja satanistit ovat tällä hetkellä niskan päällä, kun ne saivat rumpin pois, ja siellä on koko maailma menossa niin kuin sekaisin. Sanna Marin hallitus hyökii, kun hyöno siellä, ja niin kuin huomaatte, kukaan ei lakkoa, eikä kukaan ei protesto, poliisin leikki olevassa jumalia. Joo, Juha sanoo, supua vettää, kun kohta kaikki tietää ydinvoiman salat. Kyllä Arto Lauri näitä pyrkii, ja pistäkää tietoa eteenpäin, että Arton kanavalta näitä totuuksia löytyy. Ja mä pistän sitten vaikka kuinka paljon sensuuria pätki tässä systeemiin. Milka, mikä on MOLM? Tom Jones, terveisiä Eurajoelta. Handeman, tästä ei nyt tuu lastaita eikä paskaa MOLM. Moolihan on niin kuin painoyksikkö, se on muistaakseni se on joku tämmöinen hyvin mitätön. Se kun googlattaa kuin mooli, niin löytää. Katkeilee Kirsiani ja Aamassa. Joo, ei tämä on näkö, jos ei päästetä lainkaan. Mun täytyy lopettaa tämä lähetys tähän, mutta mä pistän tulemaan kuitenkin, että nämä tärkeimmät asiat tuli tässä sanottu, että siellä on tosiaan niin sanotusti täysi helvetti irti tulossa ja hallintokoneisto hakee systeemiä. Eli periaatteessa mikä tahansa asuinpaikka voidaan jatkossa purkaa ja hajottaa ihan pienellä viiveellä asukkaiden vastustamisesta huolimatta TVO:n ydinvoimateollisuuden uranin kaivuun tarpeisiin. Ja se on se koko homman pointti. Ja niin kuin tässäkin näkenyt, että esimerkiksi niin Rauma on tällä hetkellä todella katkolla jo vahvasti. Ja tuossahan on koko ajan TVO vetämässä sitä 25 kilometriä pitkää sitä 4 metriä syvää sitä nesteurani ydinjäte viemäröintiä tuonne Rauman alueelle. Eli helvetti vaan kasvaa, kun vähän routa sulottaa maata. Niin kaikki menee läpi, mitä nämä satanisti on tekemässä, sinisatanisti. Mutta täällä on tosiaankin näyttää, että täällä ihmiset pystyy katsomaan lainkaan. Mutta mä pistän teille tuohon viestiin. Ja hei, moi ja nähdään.